Hyvää huomenta. Oikein hyvää huomenta. Kello on 9. Näin se näyttää munkin kelloni peräti minuutin yli jo. Eli varmaan voidaan lähteä tästä pikkuhiljaa liikkeelle. Hyvää huomenta kaikille muillekin teille, ketkä olette siellä jo linjoilla. Meillä puuttuu siellä ilmoittautuneista vielä aika paljon, mutta koko ajan sinne näköjään tuo numero nousee. Mun nimeni on Kaija Rai ja toimin tämän aamupäivän johdattelijana. Tervetuloa tavoitteena työllistyminen tämän kevään toiseen webinaariin, jotka Fates ja Kiipula yhteistyössä järjestävät. Ja tällä kertaa meillä on aiheena erityisesti nivelvaiheet opinnoista töihin. Te olette saaneet tuon mentilinkin jo itsellenne ja sinne on jonkun verran kommentteja tullutkin jo. Ja täydentäkää mielellänne sinne ajatuksia. Kerron tässä ensin alkuun ihan lyhyesti, että mitä meillä on luvassa. Me ollaan valittu nämä tämän kerran aiheet ja näkökulmat vähän sillä perusteella, että mitä erilaisia tapoja on siihen nivelvaiheeseen kytkeä, jotta opinnoista töihin siirtyminen tapahtuisi mahdollisimman sujuvasti ja miten ehkä mahdollisesti opintoja ja työskentelyä voisi jollain tavalla yhdistää sitten siinä loppuvaiheessa. Ja tänään me kuullaan puheenvuorot työpajakentältä. Heidän näkökulmansa tänä päivänä on ennen kaikkea opinnollistaminen, eli opintojen ja osaamisen näkyväksi tekeminen ja sitä kautta sitten kertynyt osaaminen myöskin, miten se muunnetaan sitten tutkinnoiksi hyväksyttäväksi. Ja siitä me kuullaan Peter Palmanin ja Johanna Palmin puheenvuoro. Sitten toisena aiheena meillä on tuettu työkokeilu. Työkokeilu on tietysti ihan tuttu väline. Ja sitä on paljon käytetty, mutta edelleen jotenkin tuntuu siltä, että sitä käytetään ehkä vähän väärään aikaan tai väärässä vaiheessa tai suhteessa sellaisiin työtehtäviin, jotka ei sitten kuitenkaan aina kaikkiin tilanteihin sovellu. Ja siitä me kuullaan Vesku-hankkeen kokemuksia. Meillä on keskustelemassa projektipäällikkö Maria Kervinen Siltavalmennuksesta ja Takista kouluttaja Ulla Virtanen. Ja sitten ihan viimeisenä me kuullaan nimenomaan vammaisen nuoren näkökulmasta, että mitä erityispiirteitä tähän opintojen jälkeiseen siirtymään kuuluu. Ja siitä meille kertoo vammaisista työllisyyskoordinaattori Pia Vaajakallio. Eli tämmöisellä ohjelmalla me ollaan tässä lähdössä liikkeelle. Petteri, jos ajattelee tätä päivän teemaa nivelvaiheesta, työelämään siirtymistä ja jos ajattelee vielä toisaalta sitten niitä uudistuksia, mitä ammatillisessa koulutuksessa on lähivuosina ollut aika reippaasti, niin mikä teitä siellä erityisoppilaitoksessa tällä hetkellä tästä nivelvaiheesta, niin mitä siinä on ajankohtaista tai mitä siinä erityisesti teitä puhututtaa tällä hetkellä? Eli kysyn tätä siis Kiipulan kehitysjohtajalta Petteri Oralta, joka on tässä mun aloituskaverina. Kiitos kysymästä. Pieni kysymys heti näin aamutuimaan. Mikä meitä puhututtaa? No, totta kai ammatillisen koulutuksen tehtävä on kouluttaa ja antaa valmiuksia ihmisille, nuorille ja aikuisille siirtyä työelämään. Et siinä mielessä se työelämään siirtyminen on niinku koulutuksen ihan ydinjuttu. Ja kun viittasit noihin ammatillisen koulutuksen uudistuksiin, niin ainakin nyt 5 vuotta sitten tehty ammatillisen koulutuksen lakiuudistus nimenomaan tähtäisi siihen, että opinnot olisivat entistä enemmän niin kuin työelämän tarpeista lähteviä ja entistä enemmän siellä opintojen aikana tehtäisiin työelämän kanssa ja työelämässä niitä asioita. Ja sitten edelleen siinä uudistuksessa kiinnitettiin huomiota siihenkin, että sitten pitäisi myös pyrkiä jollain tapaa varmistamaan siinä ison työhön siirtymisen, viimeisen siirtymisen kynnyksellä sitä, että tosiaan siellä työelämässä sitten pärjättäisiin ja pysyttäisiin. Ja puhuttiin semmoisesta jatko-ohjauksesta ja puhutaan edelleen ja oppilaitokset on siihen luonut malleja.
Asia on hyvinkin ajankohtainen sillä tapaa, että kyllä opetus- ja kulttuuriministeriö on meitä muistuttanut sit siitä, että tällä hetkellä näyttää, että ammatillisen koulutuksen työllistymisluvut ei ole niin korkeita kuin ne voisi olla. Et siellä on semmoinen 15% vähintään, joka ei näyttää niin kuin huonosti työllistyvä, ja heti ammatillisen koulutuksen päättymisen jälkeen niin 75% työllistyy. Et kuinka voitaisiin näitä lukuja parantaa? Ja mikä on syynä siihen, että ei sitten työllistytä. Paljon puhutaan kohtaanto-ongelmasta, me puhutaan ammatillisesta kohtaanto-ongelmasta, siitä, että valmistuuko opiskelijoita oikeisiin tehtäviin siellä työpaikoilla, ja sitten me voidaan puhua alueellisesta kohtaanto-ongelmasta, että onko sillä työpaikalla, missä ollaan, tai sillä alueella, missä opiskellaan, niin onko siellä sitten niin kuin just sen alan tehtäviä, mihin valmistutaan. Ja molempiin oikeastaan yksi vastaus voisi olla sitten tämmöinen miettiminen, että millä tavalla sitä nivelvaihetta hoidetaan, millä lailla töitä räätälöidään, millä tavalla yrityksen kanssa tehdään yhteistyötä, millä tavalla opiskelijaa valmennetaan ja niin edelleen. Että kyllä vaan tämä on tärkeä kohta meille niin kuin ammatillisissa oppilaitoksissa, että mitä tässä tapahtuu. Ja ehkä haastan sitten niin kaikki puhujia siihen, että keksiä niin kuin erilaisia yhteistyön muotoja tässä. Et nyt samalla aikaa sitten uudistuu tuo työllisyyspalveluiden kenttä on kovassa muutoksessa. Se heijastuu työpajatoimintaankin. Samaten hyvinvointialueiden tuleminen heijastuu sinne. Niiden kautta tulee merkittävä osa opiskelijoiden tukea esimerkiksi, jos puhutaan vammaisista ja niin edelleen. Ja ehkä tämä niin kuin kentän monimuotoisuus on se yksi haaste, että miten tässä sitten kehitettäisiin uusia toimintatapoja ja miten huolehdittaisiin siitä, että erityistukea tarvitsevat nuoret ja aikuiset pääsisivät sinne työmaailmaan. Sitten ehkä toinen näkökulma on myös se, että kyllähän nykyammatillisessa koulutuksessa niin se viimeinen nivelvaihe, työllistymisen nivelvaihe, niin se alkaa samalla, kun opiskelija tulee meille koulutukseen. Kyllähän me tehdään sitä koko ajan ja me tehdään sitä myös niin kuin kumppaneiden kanssa, niin kuin tässä on näitä projekteja ja tässä on työpajakenttää ja näin edelleen, niin koko ajanhan se on mahdollista niin kuin tehdä ja valmentaa siihen, että sitten kun se työllistyminen tapahtuu, irtaantuminen ammatillisista opinnoista, niin sitten siellä työelämässä pysyttäisiin. Että kaikenlaista kovastihan mulla on odotuksia taas kaikille puhujille, että hyviä ideoita ja käytäntöjä uusia ja sen semmoista, että niin kuin tuossa mentissä sanotaan, että uutta tietoa, uusia ideoita ja uusia oivalluksia. Ehkä me palataan tähän sitten parin tunnin kuluttua. Näin tehdään, ja oikeastaan tämä oli tosi hyvä tiivistys jo koko tästä ajattelusta, mitä meilläkin tässä suunnittelussa on ollut, että minkä takia tämä aamupäivä rakennettiin just näin. Mut kiitos Petteri, lähdetään sitten liikkeelle. Peter Palman Into ry:stä on siellä varmaankin jo valmiina, ja Petteri heitti sullekin jo päivän ensimmäisen haasteen, että mitä uusia ajatuksia työpajakentällä on, mutta teillähän on myöskin ollut niitä muutoksia tosi paljon tässä viime vuosina, mutta ole hyvä. On ollut muutoksia, joo, kiitos alustuksesta, ja tässä sitten tarjolla ammatilliset koulutuksella yksi potentiaalinen yhteistyötaho, eli työpajat. Ja tässä ollaan sovittu työnjaosta niin, että mä kerron vähän yleisemmällä tasolla työpajakentästä ja varsinkin opinnollistamisesta. Ja sitten Johanna Palm Lahden kaupungista kertoo sitten ihan konkreettisesta keissistä siitä, että miten on lähdetty kentällä opinnollistamaan. Ja mä varmistan vielä, että oliko meillä nyt se 10 minuuttia per puhuja. Suurin piirtein, vähän reilu, joo. Katsotaan vähän sen mukaan, että meillähän on nyt runsaasti yleisöä paikalla, että jos tulee chattiin kysymyksiä, voitte sitä hyödyntää tässä matkan varrella, taikka sitten jos tulee muita semmoisia kommentteja tässä sitten esityksen jälkeen. Jes, eiköhän me aikataulussa kutakuinkin pysytä. Ja mä tähän aloitussivulle kirjasin nämä kysymykset, mihin tänään haetaan vastausta. Eli nivelvaiheen tuki työelämän siirtymisessä on se otsikko, ja mitä mahdollisuuksia työpaikenttä tarjoaa. Tähän me toivottavasti Johannan kanssa pystytään
vastaamaan jollain tasolla. Sitten työkokeiluista, miten niitä voidaan hyödyntää, niin siihen vastaaminen on pikkusen vaikeampaa sikäli, että meillä ei oikeastaan ole tietoa siitä, että kuinka paljon näitä työkokeiluja hyödynnetään, mutta mä luulisin, että tämä tulee vähän tässä paketissa kyllä mukana. Ja sitten loppujen lopuksi, että kun kytketään opintoja ja mitä hyötyä siitä on sitten työn yhdistämisessä, niin varmasti saadaan ajatuksia herätettyä siinä kohtaa. Intosta ensin, me ollaan siis etsivän nuorisotyön ja työpajatoiminnan kattojärjestö. Meidän jäseniä on noin 270 työpajaa ja 500 etsivää nuorisotyöntekijää. Me katsotaan koko Suomi. Ahvenanmaallakin on ainakin yksi työpaja olemassa, eli kattavuus on aika hyvää. Ja tässä sitten uunituoretta tietoa. Mä sain tämän käsiini itse eilen, eli en ole ihan hirveän tarkasti tähän kerran perehty vielä, mutta tässä siis infografissa perustietoa työpajatoiminnasta. Jos joku on seurannut kehitystä, niin tässä pientä laskua on. Toi valmentautujen lukumäärä on ollut siinä 25 000 kieppeillä yleensä, ehkä jopa suuremmissa lukumäärissä. Nyt ollaan siinä 22 000. Mun ymmärtääkseni korona-aika selittää tätä aika hyvin, eli kun työpajalla on ollut ovet kiinni, niin totta kai se näkyy myös valmentautujen lukumäärässä. Sitten kun mennään mun vastuualueeseen, toimin siis opinnollistamisasiantuntijana, niin tässä on myös aika tuoretta tietoa työpajatoiminnan opinnollistamisesta, jota on ollut pikkusen vaikea kerätä, mutta nyt meillä on tämmöinen ensimmäinen infografi viime syksynä saatu aikaiseksi. Ja tässä on lähteenä käytetty AVI kautta OKM. Dataa, ja sitten me ollaan tehty oma jäsenkysely, ja sitten on nämä Sovari-tulokset, ehkä Sovari-osalle teistä tuttu myös. Ja ehkä nämä jutut, mitkä tässä on pointattu, on ne, mitkä mä haluan tuoda esille. Eli 84% työpajoista tekee yhteistyötä ammatillisen koulutuksen kanssa. Yhteistyö on koettu sujuvaksi, asteikolla 1-5 on lukema tuossa 3,9. Ja sitten kun puhutaan näytöistä, niin noin puolet tai reilu puolet työpajoista on ilmoittanut, että heidän ympäristöissään pystyy näyttöä tekemään. Eli tässä ehkä kiteytettynä se täky, minkä mä tuossa heitin. Eli ammatillisen koulutuksen järjestäjille työpajat on varsin varteenotettava yhteistyötaho. Me tiedetään, että monet koulutuksen järjestäjät on pikkusen helisemässä sen opiskelijamassan kanssa, jotka tarvitsee vahvempaa ohjausta. Ja siinä kohtaa työpajalla on aika paljon annettavaa, on pedagogista osaamista ja ennen kaikkea resursseja. Sitten jos katsotaan Inton opinnollistamistoimintaa ja nyt kun mietitään tämän puheenvuoron lähtökohtia, ajatuksena on tarjota vaihtoehtoja sille, mitä kertoa siitä, että mitä työpajat voi tarjota, niin tässä on nyt Inton opinnollistamistoiminnasta kerrottuna, eli miten me pystytään tukemaan niitä työpajoja, jotta he sitten pystyy tukemaan asiakkaitaan, joista osa on varmasti ammatillisen koulutuksen opiskelijoita, jotka on tekemässä pajajaksoja. Eli meillä on alueelliset verkostot olemassa. Tämä on ollut tämmöinen pidempi projekti, jota mä oon vetänyt vuoden 2018 alusta. Me ollaan jaettu Manner-Suomi vähän laskutavasta riippuen 8 tai 9 alueeseen, ja näillä on alueelliset verkostot toiminnassa sitten. Ja näiden pohjalla on tuommoiset yhteistyön linjaukset. Niitä voi käydä katsomassa Inton kotisivuilla, jossa on määritelty, että mitä tämä yhteistyö käytännössä saattaisi olla tai mitä se sisältää. On tämmöinen raamisopimus, puitesopimustyyppinen juttu, jonka pohjalta osapuolet sitten pystyy tarkemmin sopimaan kahden kesken siitä, että miten, millä ehdoilla yhteistyötä tehdään. Ja meillä on ollut näissä verkostoissa tapaamisia semmoinen 3-4 kertaa vuodessa, ja sitten on synergiaseminaari järjestetään vielä useimmiten marraskuussa. Se on vähän niin kuin vuoden huipentuma, ja uskallan väittää, että opinnollistamisen ykköstapahtuma Suomessa. Ja nyt tämän kevään aihe näissä opinnollistamisverkostoissa on
opinnollistamisen hyvät käytännöt, vähän tämmöinen klassikko juttu, näitä on silloin tällöin kysellään meiltä ja nyt päätettiin tarttua siihen, eli näissä verkostotapaamisissa nyt itse asiassa tänään on toiseksi viimeinen ja sitten torstaina vielä yksi ja maaliskuussa oli sama setti ja näissä on yhteensä 10 hyvää käytäntöä esitelty. No sitten me ollaan myös luotu tämmöinen opinnollistamisen perusteet koulutus. Siellä meillä kolmas kierros käynnistyy tuossa ensi kuun alussa. Nämä on ollut aika suosittuja myös. Luulisin, että osallistujia on toistaiseksi ollut yli 400 tässä puolentoista vuoden aikana. Koulutuksen järjestäjä kontaktoidaan paljon. Mun verkostoissa on mukana, veikkaisin, ehkä 40 tai 50 ammatillisen koulutuksen järjestäjää ja osa niistä on erityisoppilaitoksia. Erilainen verkostotyö viranomaisten suuntaan tapahtuva edunvalvontakin kuuluu opinnollistamistoimintaan ja ollaan saatu tähän verkostotoimintaan mukaan muun muassa TE-toimistot ja JOTPA eli jatkuoppimisen ja työllisyyden palvelukeskus. Ollaan pyritty laajentamaan porukkaa mahdollisimman hyvin niihin suuntiin, mitkä on koettu tärkeiksi. Eli kun puhutaan opinnollistamisesta ja sen yksilön ratkaisuista, niin aina ei riitä, että on koulutuksen järjestäjä ja työpaja mukana, vaan tarvitaan sitten muun muassa TE-toimistoa, jotka tekee päätöksiä työmarkkinatuesta ja me halutaan, että on suora keskusteluyhteys siihenkin suuntaan. No sitten oppivelvollisuuden laajentaminen on ollut aika tärkeä juttu myös PAJO- ja ammatillisen koulutuksen järjestäjän yhteistyössä ja erityisesti TUVA-koulutusta on käsitelty meidän verkostoissa itse asiassa parin kierroksen aikana ja Intossa nähdään paljon potentiaalia tähän TUVA-yhteistyöhön liittyen ja siinä tosiaan kun taas mietitään tämän puheenvuoron taustoja, että niitä kysymyksiä, mitä tässä on heitetty, niin mä luulen, että TUVA-kuviot ylipäänsä vastaa moneenkin tilanteeseen ja TUVA-perusteissahan työpajat on mainittu ammatillisen koulutuksen järjestäjän yhteistyötahona, eli sikälikin niin tämän yhteistyön käynnistäminen ja kehittäminen, niin siihen suuntaan toimintaa ohjataan mun nähdäkseni kohtuullisen vahvastikin. Pari vuotta sitten niin eduskunnan sivistysvaliokunnassakin on muistiomerkintä siitä, että tästä yhteistyön tärkeydestä ja myös siitä, että miten osapuolten rahanjakoa tulee tehdä, tai konkreettisesti nyt ei ole puhuttu siitä rahanjaosta, mutta on todettu, että tehdystä työstä pitää yhteistyötahojenkin korvaus sitten saada. Ne työkalut, mitä me pystytään tarjoamaan, niin yksi niistä on Paikko. Toki Paikko on itsenäinen toimija, valtakunnallinen myöskin. Ja ehkä osalle teistä on Paikko-työkalut tuttuja. Eli he tekevät tämmöisiä ihan käytännön työkaluja siihen, että miten oppimisympäristöjä pystytään tunnistamaan, miten niistä pystyy sitten raportin luomaan. Ja myös sit nämä osaamistodistukset kuuluu siihen Paikko-pakettiin. Eli tavoitteena varmaankin on, että kun lähdetään opinnollistettuja PAJO-jaksoja toteuttamaan, niin jonkunnäköistä todistusta siitä pitäisi yksilön saada ja siinä osaamistodistus on aika kova sana. Mulla on ollut tämän verkostotoiminnan tukena tuommoinen asiantuntijatyöryhmä, joka sitten on lyönyt lukkoon näitä opinnollistamisen askelmerkkejä aina parin vuoden sykleillä ja miettinyt teemoja ja ajankohtaisia juttuja. Ja itse olen sitten myös luotinkin, että terminologia on miettinyt aika paljon. Terminologia aiheuttaa silloin tällöin jopa vähän hauskaakin tilanteita, mutta siitä nyt ei tänään ollut sen tarkemmin tarkoitus puhua. Synergiaseminaarista mainitsin, joo, sitä suunnitellaan nyt tässä pikkuhiljaa ja marraskuussa on sitten tarkoitus saada homma taas pyöräytettyä. No sitten, opinnollistamisen prosesseja on mietitty ja näitä on pyritty visualisoimaan ja tuossa taisi olla aika tarkalleen vuosi sitten, niin saatiin tämmöinen
graafinen homma tehtyä tähän liittyen. Tässä niin kuin lyhykäisyydessä ollaan kuvattu sitä, että mitä ammatillisen koulutuksen järjestäjän ja työpajan yhteistyö voisi olla, eli työpajatoiminnan opinnollistamisen prosessi. Ja tässä hyvin aikaisessa vaiheessa, aika pienellä tulee nyt, mutta toivottavasti näette, eli hyvin aikaisessa vaiheessa niin nähdään, että työpajan ja ammatillisen koulutuksen järjestäjän yhteistyö on käynnistettävä, saadaan opettajat ja muut vastuuhenkilöt mukaan siihen touhuun ja sillä tavalla päästään sitten eteenpäin asioissa ja varmistetaan, että myöhemmässä vaiheessa esimerkiksi näyttöä pystytään sitten pajaympäristössä järjestämään. Seuraava vaihe, kun on perustyö tehty, niin osaamistodistusvalmiuden hankkiminen. Osaamistodistus saattaa olla sille yksilölle aika tärkeä juttu monestakin syystä, mutta jos ennestään ei hirveästi todistuksia ole, niin jos ajattelee työllistymistä tai vaikka jatko-opintoja, niin kyllä se niin kuin ensimmäinen todistus plakkarissa niin antaa itseluottamusta ja sillä konkreettista hyötyäkin varmasti löytyy. Ja viimeisessä vaiheessa sitten näyttöön toteuttaminen työpajalla. Toki tässä ollaan vahvasti koulutuksen järjestäjän vastuualueella, mutta yhteistyössä näitä asioita tehdään pajatoiminnan puitteissa. Intossa ollaan suositeltu sitä, että jos pajoilla näyttöä järjestetään, niin otetaan niitä pajojen arvioijia mukaan siihen arviointiprosessiin ja arviointia työtä tekemään. Se kehittää monesti arvioijia koko organisaation toimintaa ja sitten saadaan varmistettua, että se yksilö saa oikeudenmukaisen arvioinnin. Sellainen ihminen arvioi sitä, joka tuntee toimintaympäristöä ja sen yksilön tekemisen. No sitten toinen prosessi, eli valmentautujen prosessi, miten me tämä Intossa ollaan hahmotettu. Aloitetaan tietysti työpajajakson suunnittelulla, keskustelu osaamistodistuksesta ja siitä edellyttämästä osaamisesta. Kertetään osaamista, opitaan tekemällä työtä ja mitä valmentautuja sitten saa. Tietysti portfolio, en tiedä onko se sana, mitä enää käytetään, mutta käytännössä portfolio kuitenkin on ollut aika tärkeä juttu, eli dokumentoidaan sen yksilön tekemistä, osaamista. Ja siitä voidaan sitten todennäköisesti osaamistodistus kirjoittaa ja loppuviimein sitten näyttömahdollisuus tarjota. Tässä lyhykäisyydessään valmentautujen prosessi, miten me se Intossa ollaan nähty. Ja aika lientää, eli tuossa vielä mun yhteystietoja. Intossa pyritään toki kattojärjestönä näkymään sosiaalisen median kanavissa. Itse olen etenkin Twitterissä pyrkin olemaan aika aktiivinen. Mutta tässä lyhykäisyydessä on pajatoiminnasta, niistä mahdollisuuksista, mitä tarjotaan ja miten pajat voi tukea ammatillisen koulutuksen järjestäjää. Varmaankin muutamalle kysymykselle on mahdollisuus, jos Joo, olet saanut tänne chattiin kysymyksen, että onko chattiin on tullut sulle kysymys, että onko oppilaitosten suhtautumista osaamistodistuksiin tutkittu? Erittäin hyvä kysymys ja jonkun verran, ei voi sanoa, että on tutkittu, mutta on pikkusen selvitetty ja kai tilanne vieläkin on vähän semmoinen, että hyvin vaihtelevasti, pääsääntöisesti hyvin, mutta sitten on näitä tapauksia, missä osaamistodistuksia ei hirveän hyvin tunneta ja siinä tilanteessa tietysti aika luonnollista, että kun henkilökohtaistamisvaihe käynnistetään ja ei tiedetä, mistä on kysymys, niin vaikea sitten huomioida osaamistodistusta, mutta tässä on selkeästi semmoinen niin kuin lobbaamisen paikka, eli tehdä osaamistodistusta vieläkin tunnetummaksi koulutuksen järjestäjän keskuudessa ja varmistaa, että ne varmasti huomioidaan sillä tavalla, kun ne on tarkoitus huomioida. Mutta hyvä kysymys. Aina ajankohtana. Siinä mielessä varmaan, kun ajattelet katsoa sitä infograafia, että kuitenkin noin suuri prosenttiosuus, että minkä kanssa niin kun teette jo yhteistyötä, niin se on varmasti niin kun tosi hyvä pohja verrattuna vielä niin kun sanotaan 5-10 vuotta sitten, että se on varmasti jo huomattavasti tunnetumpi, mutta tehdään vielä sitten töitä sen eteen. Hommat etenee, mutta
hommat ei ole millään tavalla valmiita vielä. Että. Näinhän se on. Kiitos Peter tähänastisesta ja sitten mennään varmaan eteenpäin, eli Sörhän Lahden keiskuvaukseen, eli Johanna, ole hyvä. Joo, hyvää huomenta. Täältä jaan tämän esityksen. Joo, eli tosiaan olen Johanna Palm nuorten työvalmennuspalveluista Lahden kaupungista ja olen täällä mediatoimialan työvalmentaja. Ja mennään sitten heti eteenpäin. Eli meillä on työvalmennuspalveluissa starttivalmennusta, sitten on työkokeilua ja palkkatuettua työtä työttömille 15-29-vuotiaille nuorille. Ja lähinnä tuo starttivalmennus lähtee tuolta 15-vuotiaista, että sitten nämä työpajat on enemmän 17-29-vuotiaille. Tarkoituksena meillä kaikilla toimialoilla ja startilla on kehittää sitä osaamista, kartuttaa työkokemusta ja selkiyttää niin tulevaisuuden suunnitelmia. Ja meillä ei ole niin mitään tutkintovaatimuksia tai osaamisvaatimuksia, vaan se riittää, että on kiinnostusta siihen työntekoon. Meillä on tosiaan 6 eri toimialaa. Sitten starttivalmennus sekä innostamo, joka on semmoinen, voisi kutsua vähän sellaiseksi välipajaksi tuossa starttivalmennuksen ja toimialojen välillä. Meillä on yhteensä 16 työvalmentajaa ja 4 yksilövalmentajaa tässä yksikössä. Ja yhtäaikaisesti meillä voi näillä kaikilla toimialoilla olla yhteensä 52 valmentautujaa. Vähän riippuu toimialasta, minkä verran porukkaa on. Meillä esimerkiksi medialla on vain 6 paikkaa, mutta sitten on sellaisia aloja, joilla on 12 paikkaa esimerkiksi. Ja tavoite vuodessa olisi, että 250 nuorelle tarjotaan tätä palvelua. Meillä tehdään pääasiassa asiakastöitä, tilaustöitä ihan yksityisasiakkaille, yhdistyksille, järjestöille ja sitten myös niin kuin nuorisopalveluiden sisäisiä tilaustöitä aika paljon, ainakin niin kuin meidän medialla. Meillä on sijoittuminen viime vuonna oli 61% tämän jakson jälkeen johonkin positiiviseen. Päätavoite on, että pääsisi työhön tai opiskelemaan, mutta siihen lasketaan myös joku muu palvelu positiiviseksi sijoittumiseksi, että se on ollut nyt tuota luokkaa. No sitten lyhyesti tuosta starttivalmennuksesta, eli siinä tehdään ryhmänä asioita, treenataan ihan sitä arjen hallintaa, ruoanlaittoa, sitä, että pystyy tulemaan paikalle ja toimimaan ryhmässä, ja siinä se päätavoite on siinä sosiaalisessa vahvistumisessa ja arjen ja elämänhallinnan kehittymisessä. Ja sieltä on tavoite sitten ehkä lähteä opiskelemaan, harvemmin ehkä työhön suoraan, mutta esimerkiksi meille toimialoille tai työpajatoimintaan voisi olla yksi suunta. Ja just sinne meidän tapauksessa myös se innostamo voi olla semmoinen välitavoite siinä ennen opintoja tai sitten työpajoja. Starttivalmennuksella on silleen vähän erilainen tilanne kuin meillä muuten tässä, että siellä on oma sopimus ja pituus sille ei ole kauhean tarkkaan määritelty, että käytännössä ehkä se on semmoinen joku vuoden mittainen jakso, mitä siellä ollaan. Ja sitten tästä innostamosta, se on sille aika uusi toimintamuoto, se on ollut vähän reilun vuoden toiminnassa ja siellä tarkoituksena on myös ryhmämuotoisesti 17-29-vuotiaat pääsee vähän kokeilemaan ja tutustumaan erilaisiin aloihin. Siellä myös tehdään joitain pienimuotoisia asiakastöitä. Ehkä sellainen vähän niin kuin luovan työn näkökulmalla tutkitaan niitä asioita. Ja siellä on pääasiassa tai pelkästään oikeastaan työkokeilumahdollisuus. 4 kuukauden pätkä olisi tarkoitus, että siinä vaiheessa sitten olisi tieto, että mitä jatkossa tekee.
Ja sitten toimialat, joita siis itse edustan, on 17-29-vuotiaille. Ja tässä näkyy nämä meidän 6 alaa, eli on auto, mikä on huoltotöitä, huolto- ja korjaustöitä. Sitten on Drama Lab, missä tehdään taide- ja kulttuurialan tilaustöitä nimensä mukaisesti, enemmän ehkä niin kuin sellaista draaman ja teatterin keinoin. Se poikkeaa meistä muista toimialoista niin, että siellä on pelkästään työkokeilumahdollisuus, ja se on sellaista ryhmävuotoista toimintaa, että se alkaa ryhmä samaan aikaan ja päättyy aina, että sitä tehdään sillä lailla niin kuin jaksona. No sitten on tämä meidän media, missä tällä hetkellä pääasiassa työnkuva on graafista suunnittelua, valokuvausta, sosiaalisen median sisällön tuotantoa, ja tehdään myös tilaustöitä ja meidän nuorispalveluiden sisäisiä kaiken näköisiä materiaaleja. Puu- ja pintakäsittelyllä tehdään huonekalujen kunnostusta, jotain pienimuotoisia puutuotteita. Remontointi ja kunnossapito pääasiassa keskittyy ehkä sellaiseen tapahtumarakentamiseen ja erilaisiin puistotöihin ainakin tällä hetkellä. Ja sitten on vielä sisustus ja verhoilu, missä tehdään asiakkaille huonekalujen verhoiluja ja erilaisia sisustusprojekteja. Ja tosiaan meillä töitä tehdään joko työkokeilussa tai palkkatuettuna työnä. Tällä hetkellä se maksimipituus yhdellä työnantajalla on se 6 kuukautta, mutta sehän on nyt muuttumassa kesällä näiden lakimuutosten myötä, eli sitten se tulee jatkossa olemaan se 5 kuukautta. Jokaiselle tehdään henkilökohtainen valmennussuunnitelma siinä alussa, heti kun täällä aloittaa, jossa mietitään sitä sen hetkistä tilannetta ja niitä tavoitteita ja miten sitä kohti sitten mennään. Ja sitten tosiaan meillä on työ- ja yksilövalmennuksen lisäksi tällaisia erilaisia ryhmävalmennuksia, minkä tavoitteena on edistää sitä työllistymistä tai opintoja. Ne voi olla esimerkiksi CV-pajaa, työhaastatteludemoa, yleensä sellaista työelämätietoutta tai itsetuntemuksen vahvistamista, sen tyyppisiä valmennuksia. Sitten siinä matkan varrella jokaisen valmentautujan olisi tarkoitus dokumentoida sitä omaa osaamista, ja se voi tarkoittaa just sitä, mistä Peter mainitsikin, sitä portfoliota, tai sitten meillä voi olla esimerkiksi osalla on blogi, mitä kirjoitetaan siinä matkan varrella. Ja tosiaan sitä jatkosuunnitelmaa tehdään ja tarkistellaan siinä koko ajan. No sitten meillä on se mahdollisuus tosiaan, että voi vaihtaa sitä alaa siinä välillä, mennä kokeilemaan jotain ihan muuta, mihin on tullut. Sitä ehkä hyödynnetään tällä hetkellä liiankin vähän. Että aika vähän on sellaista vaihtoa, mutta silloin tällöin joku käy vähän testaamassa, että mitä se toisen alan työt voisi olla ja miltä ne tuntuisi. Sitten meillä on aika tiivistä ja koko ajan yritetään sitä tiivistää tällaista yritysyhteistyötä. Eli tehdään yritysvierailuja tai meillä käy yrityksistä ihmisiä puhumassa heidän toiminnastaan ja minkälaisia erilaisia ammatteja tai työmahdollisuuksia sitten erilaisissa yrityksissä on. Ja sitten tosiaan meillä on tämä opinnollistaminen tässä mukana, eli on mahdollista suorittaa niitä tutkinnon osia ja jakson päätteeksi tavoitteena on kaikille kirjoittaa se osallistumis- tai osaamistodistus. Ja me käytetään tätä paikkotyökalua, mikä esimerkiksi nyt median osalta se on niin, että meillä on tämä tunnistamisraportti on tehty, mutta sitä ei ole vielä julkaistu, että se on ihan viittavaille valmis, mutta osalla toimialoista se on ollut jo käytössä jonkun aikaa, ja niitä osaamistodistuksia onkin jo kirjoiteltukin. Tässä näkyy nyt sitten vähän se meidän polku, että miten se täällä kulkee siitä alusta loppuun, eli siihen tietenkin olennaisena kuuluu se perehdytys ja sitten työskentelyn aikana se työvalmennus ja yksilövalmennus. Ja sitten se prosessi kulkee niin, että siinä ihan alussa on alkukeskustelu, missä pohditaan sitä
sen hetkistä tilannetta ja niitä tavoitteita, mitä kohti siinä lähdetään. Ja meillä on yleensä jaettu tämä maksimissaan 6 kuukauden jakso niin, että me tehdään alkuun 3 kuukauden sopimus ja sitten siinä vähän ennen sitä 3 kuukauden kohtaa pidetään jatkokeskustelu tai välisparri, missä sitten tarkastellaan vähän sitä, että mitä siinä loppupätkällä olisi syytä ehkä sitten ottaa huomioon ja mitä kohti ollaan menossa. Ja sitten kun se jakso tulee päätökseen, niin siinä vaiheessa on loppukeskustelu. Siinä käydään sitten vähän läpi, että mitä sen jakson aikana on saavutettu. Ja sitten toki sitä jatkosuunnitelmaa vielä siinä tarkastellaan ja katsotaan, että missä sen kanssa mennään. Sitten siinä vaiheessa tosiaan meiltä kirjoitetaan osaamistodistus, tämän paikan osaamistodistus. Sitten on osallistumistodistus, mihin tulee näitä erilaisia ryhmävalmennuksia, mitä on käynyt. Ja sitten tosiaan mahdollisesti, jos on suorittanut vaikka erilaisia lupakorttikoulutuksia, niin ne tietysti saa mukaan, että se kuuluu kanssa tähän meidän toimintaan, että voi vaikka anniskelupassin tai hygieniapassin tai vaikka tulityökortin suorittaa. Sitten tietysti työkokeilun päätteeksi työkokeilutodistus ja työsuhteen päätteeksi työtodistukset kirjoitetaan arviointi tai arvioiva todistus vain sitten pyynnöstä. Ja sitten tosiaan, että jos on ensin vaikka työkokeilussa ja vaihtaa sitten palkkatukityöhön, niin sitten tulee molemmat todistukset. Ja sitten meillä on tämä sijoittumisseuranta 1,5 vuoden jälkeen, mikä tilastoidaan sitten, että mihin siinä vaiheessa on täältä lähtiessään päätynyt, että jos ei suoraan ole sijoittunut vaikka opiskelemaan tai työhön, niin 1,5 vuoden päästä vielä kysellään sitä. Mutta tässä silleen lyhykäisyydessään tämä meidän prosessi ja miten meillä täällä toimitaan. Kiitos Johanna. Tässähän Kiitos. Oli tässä teidän tilanteessa just se, että tosi paljon semmoisia toimintoja, mitkä on, tehdään sitten suoraan asiakkaille ja paljon asiakastöitä. Joo, ja tämä tuli tästä kyllä hyvin selkeästi esille. Kiitos Johanna. Tässä vaiheessa Kiitos. Ei ole tullut sulle tuolta kysymyksiä, mutta oikeastaan nyt kun mainitsit tämän työkokeilun teidän hyvin oleellisena osana, niin jatketaan työkokeilulla, mennään tuettuun työkokeiluun. Eli me kuullaan seuraavaksi Vesku-hankkeen kokemuksia tuetun työkokeilun kehittämisestä, ja siinä on hyvin tiiviinä osana ollut tämä oppilaitosyhteistyö ja miten työkokeilun eri vaiheissa oppilaitosyhteistyötä voidaan tehdä ja mennä vaikka sitten työkokeilun jälkeen suorittamaan opintoja tai aloittaa sitä jo työkokeilun aikana. Marja Kervinen on siellä jo valmiina. Marja, ole hyvä. Kiitos, Kaija. Onko Ulla linjoilla myös? Täällä löytyy. No niin, joo. Mä oon siis Kervisen Maria ja oon toiminut tässä projektikoordinaattorina Vesku-hankkeessa. Ja Ulla Virtanen tuolla sitten koulutuskoordinaattorina Tampereen aikuiskoulutuskeskuksesta. Mä oon siis Siltavalmennusyhdistyksestä Tampereelta. Ollaan kaikki. Ja sitten VATES on ollut meillä hankekumppanina tässä kanssa Veskussa. Mä katson, että miten tämä diginatiivi täältä jakaa oman esityksensä. Noin. Näkyykö? Näkyy hyvin. Joo. Eli Vesku verkkovalmennuksella ja tuetulla työkokeilulla kohti koulutusta ja työtä ESR-rahoitteinen hanke on ollut käynnissä niin syyskuusta 2020 asti ja nyt sitten kesäkuun loppuun asti vielä viimeistellään tätä työtä. Mä lyhyesti kerron, että meidän tavoitteena on ollut siis kehittää
työkokeilua, joka edistäisi pitkäaikaistyöttömien tai muusta syystä heikossa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden etenemistä koulutukseen tai työhön. Ja tosiaan Siltavalmennusyhdistys on koordinoinut tätä hanketta ja Tampereen aikuiskoulutuskeskus toiminut sitten oppilaitosasiantuntijana ja VATE-säätiö niin, on ollut arvioijana ja hankekumppanina myös. Tässä on vähän numeroita meidän hankkeesta. Meillä on ollut 102 asiakasta ja 38 työkokeilua on toteutunut. 14 on ohjautunut koulutukseen ja 11 on työllistynyt. Ja koska aika oli kauhean rajallinen, voi siis kysyä lisätietoja hankkeesta, mutta me ollaan siis kehitetty verkkovalmennusta ja tuetun työkokeilun mallia. Ja mä kerron nyt, meillä on ne kolme erilaista tai jaoteltu meidän asiakkaat kolmeen erilaiseen tapausmalliin. Ja nyt esittelen erityisesti tätä kakkosmallia, jossa niin kuin asiakkaan tavoitteena on sen työkokeilun, tuetun työkokeilun avulla ohjautua koulutukseen. Ja asiakkaat on olleet joko alanvaihtajia tai on ollut vanhentunut koulutus tai kesken jääneitä vanhentuneita koulutuksia tai sitten ei ole koulutusta ollenkaan. Ja kun ne on tullut hankkeeseen yleensä tuolta kuntouttavan työtoiminnan kautta tai sitten työllisyyspalveluista, typistä ja olet usein aika pitkään työelämän ulkopuolella tai koulutuksen ulkopuolella ja voi olla, että on useita keskeytyneitä opintoja, niin semmoisia esimerkkitavoitteita näillä asiakkailla on ollut se, että ei ole oikein löytynyt sitä sopivaa ammattia itselle tai on niin kuin joku ajatus siitä, että mitä ehkä haluaisi tehdä, mutta ei ole sit osannut ohjautua siihen liittyvään koulutukseen tai ei ole löytänyt siihen liittyvää koulutusta. Tai sitten on ollut jotain kesken jääneitä opintoja, on tullut elämäntilanteessa muutoksia, opinnot on jäänyt kesken ja nyt sitten olisi ajatus, että pääsisikö niitä suorittamaan jollakin tavalla ilman, että täytyisi kaikkea lähteä uudestaan alusta asti opiskelemaan ja että millä tavalla se aikuisena opiskelu onnistuu. Tai sitten tavoitteena on ollut jonkun osatutkinnon suorittaminen. Näitä meillä on ollut vähemmän, mutta joitakin osatutkintoja on nyt suoritettu varsinkin tuolla vanhuspalveluiden puolella tai siitä on ollut tai että on niinku tavoitteena suorittaa tällä hetkellä käynnissä olevissa työkokeiluissa. No, mitä menetelmiä me ollaan tarjottu näille asiakkaille, niin on yksilövalmennusta ja oikeastaan semmoinen rinnalla kulkeminen on kaikista tärkein ollut tässä prosessissa, että ehkä semmoinen niin kuin tiedonhakutaidot on tosi haasteellisia ollut asiakkaille ja sitten asiakkaat, joilla ei ole koulutusta tai että on vaan se peruskoulutus siellä, niin semmoista niin kuin itseohjautuvuustaidot tuolla opintomaailmassa on jääneet ehkä puutteelliseksi, kun sitten usein niitä oppii vasta siellä ammatillisissa koulutuksissa tai työssä. Ja ei voi niin kuin oikein olettaakaan, että ihmiset, joilla on niin kuin haastavia elämäntaitoja ja on ollut niin kuin, ehkä vaikeita kokemuksia tai semmoisia epäonnistumisen kokemuksia, on semmoinen niin kuin oman niin kuin osaamisen tunnistaminen on niin kuin myös semmoista, että ei niin kuin edes uskota siihen, että osaisi jotain. Ja sitten tuossa yksilövalmennuksessa on sitten saanut semmoisia positiivisia kokemuksia ja sitä rinnalla kulkemista. Oppilaitosvierailut on ollut tosi
merkittäviä näille asiakkaille, että he ovat päässeet yksin keskustelemaan niistä opinnoista oppilaitokseen joko opinto-ohjaajan kanssa tai sitten Ullan kanssa, koulutuskoordinaattorin kanssa. Ja että siellä on otettu vastaan, tarjottu kahvia ja sitten puhuttu siitä, että mitä he oikeastaan niin kuin haluaisi tietää niistä opinnoista, mitä he haluaisi opiskella ja minkälaisia erilaisia mahdollisuuksia on aikuisopiskelijoille olemassa. Meidän asiakkaat on siis pääsääntöisesti yli 30-vuotiaita ollut. Vanhimmat on ollut vajaa 60-vuotiaita. On niin kuin painottuu sinne aikuisopiskelun puolelle. Sitten meillä on ryhmävalmennusta ollut, missä on ollut mahdollisuus tässä hankkeessa kehitetty verkkovalmennuksen avulla niin kehittää tai tutkia omia opiskeluvaatimuksia tai valmiuksia ja kehittää digitaitoja, mitä vaaditaan opinnoissa nykyään. Tai sitten vaan selvittää esimerkiksi niin kun, erilaisia opintovaihtoehtoja, tutkia erilaisia ammatteja ja sitten myös niin kun, selvittää omaa työkykyä ja hyvinvointia ja sitä, että miten se työkyky tai toimintakyky mahdollisesti näyttäytyisi sit siellä opinnoissa tai tulevassa työelämässä. Ja sitten erityisesti toi itsetunto on semmoinen, että missä ihmiset on saanut sitten vahvistusta. Ja toi asiakasprosessi on mennyt silleen, että yleensä on alkuun 1-3 yksilötapaamista, joiden aikana käydään läpi se opintotyöhistoria, elämäntilanne. Meillä on mittareina ollut niin työhönpaluuvalmiuden mittari. Ja sitten on kartoitettu erilaisia alavaihtoehtoja ja etsitty tästä Tampereen alueelta tai Pirkanmaan alueelta niitä sopivia koulutusvaihtoehtoja. Suurin osa on ohjautunut koulutukseen tähän Tampereelle, mutta sitten on joitakin, jotka on esimerkiksi lähtenyt Valkeakoskelle tai Kangasalle. Et aika silleen niin kuin laajaltikin ollaan pohdittu niitä erilaisia oppilaitosvaihtoehtoja. Yksi, missä asiakkaat tarvii kanssa apua paljon, niin on ihan niiden hakulomakkeiden täyttäminen. Et jos hakee vaikka rekrytointikoulutukseen, että miten sitä hakemusta perustellaan, kun se pitää sanallisesti sinne kirjoittaa, että minkälaiset ne tavoitteet on ja miksi hakee just siihen koulutukseen. Ja sitten se, mikä kiinnostaa ihmisiä aina, niin on raha tietysti. Eli millä etuuksilla on mahdollista kouluttautua. Niistä on myös verkkovalmennuksessa kirjoitettu, että sieltä voi käydä niin kuin itse tutustumassa, mutta aika usein he tarvii siihen myös niin kuin sitä yksilöllistä ohjausta. Ja esimerkiksi myös vaikka kuntoutumisvaihtoehtojen kartoittamista, että jos siellä on taustalla joku vikavamma tai sairaus, että voisiko esimerkiksi hakeutua Kelan tuella opintoihin, vaikka kuntoutusrahalla siis. Ja sitten tässä on vielä tässä toi polku tolleen laitettu, että alan tutustumista työkokeilussa yhteistyötyönantajan kanssa ja oppilaitoksen kanssa, niin se on ehkä tuossa toi neloskohta se merkittävin. Kun mä pääsisin tästä vielä seuraavaan diaan. No niin,
Eli se, mitä työkokeilusta ollaan saatu sekä työnantajilta että asiakkailta palautetta, niin että se oikeasti vahvistaa henkilön uskoa siihen omaan osaamiseensa ja oppimiskykyyn. Ja se on hirveän tärkeää, että se tulee sieltä työelämästä sen jokapäiväisen työn ohessa se palaute. Ja sillä on ollut yllättäviä merkityksiä ihmisten elämää. Ja se on ollut tosi silmiä avaavaa monelle, joka on niin kuin ehkä turhautunut siihen omaan tilanteeseensa ja kokenut, että on niin kuin pelkkiä vaatimuksia. Ja sitten on niin kuin nähnyt sen niin kuin oman paikkansa siellä työelämässä, että hei, että täällä on olemassa joku kolo, mihin minäkin mahtuisi. Ja sitten yksi, mikä on tosi tärkeää, niin on myös se, että ensinnäkin tunnistaa, mutta myös hyväksyy sen oman osaamisvajeensa. Eli ihmisillä, jotka on ollut pitkään työelämän ulkopuolella, niin voi olla sellainen ajatus, että kun mä oon ollut pitkään töissä kuitenkin aikaisemmin, että kyllä mä osaan ja kyllä mun pitäisi se työpaikka löytää, mutta että jostain syystä niin kun nämä nykyiset työelämän vaatimukset on aivan hurjia ja kohtuuttomia, niin sitten se on ollut useille niin kun semmoinen vähän vaikeakin valmennuspaikka, että hyväksyy, että okei, että siitä, missä on niin kun vaikka 10 vuotta sitten ollut, niin että on niin kuin muuttunut työelämä ja ehkä järjestelmät ja menetelmät ja vaatimukset. Ja että joku lisäkoulutus voisikin olla hyvä vaihtoehto, vaikka sitä työkokemusta olisikin. Ja että se ei tarkoita sitä, että ihmisen osaamisella ei olisi mitään merkitystä, vaan että sitä voi niin kuin paikata ja lisätä lyhyellä koulutuksella, eikä tarvitse välttämättä kokonaan niin kuin uutta alaa etsiä työllistymismahdollisuuksien parantamiseen, vaan että ottaa sieltä koulutuksen kautta vähän vauhtia. Ja sitten niin kuin meidän kuntoutusjärjestelmä usein mitkä tahansa palvelujärjestelmät, niin myös toi koulutusmaailman, niin se on tosi laaja ja siellä on hirveästi semmoisia pieniä asioita, mitä ihmisen, joka ei työskentele siellä tai ole siellä niin kuin ammattilaisena, niin voi olla todella hankala hahmottaa, koska ne on niin kuin meille ammattilaisillekin tosi vaikeita, aina kun tulee uusia juttuja, niin sitten muistaa kaikkia hahmottaa, että ai niin joo, tämmöinenkin on olemassa. Niin se, että ihan niin kuin vaikka piirtää niin paperille asiakkaalle, että hei, tässä on vaihtoehto 1 ja tässä on vaihtoehto 2 ja tässä on 3. Ja sitten, että mihin etuuksiin vaikka ne liittyy, niin joillakin asiakkailla on ollut ihan siis niin kuin haasteena se, että ei niin kuin vaan niin kuin käsitä sitä, että mikä liittyy mihinkin, ja se on aika turhauttavaa. Saatko Maria? Se oli jo viimeinen. Joo. Tuossa olikin. Joo. Noin. Onko kysyttävää tai haluuko Ulla lähteä lisäämään tähän jotenkin omia kokemuksien sieltä oppilaitoksen puolelta? Kyllä voin lisätä muutaman kommentin. Halusiko Petteri sanoa tähän? Avasit kamera. No oikeastaan sun kommenttia odotellessa, mutta sanon niin kuin oppilaitoksen näkökulmasta niin kuin 3 loistavaa esitystä tähän mennessä, mielenkiintoisia juttuja. Ja kun Kaija tuossa alussa kysyi, että miten niin kuin ammatillinen koulutus on muuttunut, niin yksi muutoksen suunta, mitä en sanonut, niin on tietysti se, että meiltähän irtoaa nykyään paljon tämmöisiä niin kuin pieniä osaamiskokonaisuuksia. Takki on hyvä edelläkävijä näissä ollut, mutta jos Pirkanmaata ajattelee, niin kaikki muutkin
koulutuksen järjestäjät näitä tarjoaa. Eli ei olla kiinni siinä, että tuut meille opiskelemaan, niin se on joko tutkinto tai ei mitään, vaan että hyvinkin pienestä voidaan lähteä. Ja siinä mielessä nämä niin kuin sekä, tässä puhut enemmän niin kuin ehkä aikuisista ihmisistä, sanotaan pitkään työvoimakoulutuksen opiskelu ulkona olleet ihmiset, tulee teille nostaa, näkee vaihtoehtoja, saa itsetuntoa kasaan. Sitten voi tulla kokeilemaan, tekee hyvinkin pieniä juttuja. Ja saa taas lisää niin kuin oppimisen puolelta niitä kokemuksia. Ja tässä on varmaan semmoinen yhteinen haaste niin kuin miettiä, että miten näitä pieniä opintokokonaisuuksia, jotka voi sinällään johtaa johonkin töihinkin, työpaikkaankin, niin miten niitä voidaan yhdistää näihin prosesseihin. Ja ihan sama tuossa Petteri ja Johannan puheessa jäi miettimään sitä, että niin kuin opinnollistaminen on jees, sehän pohjautuu just tämmöiseen ajatteluun siitä, että lähdetään pienestä liikkeelle, niin siinä ihan samalla lailla tämmöisiä yhteistyötä lisää. Näin, mutta Ulla käytännöstä. Jatko ja pysy linjoilla, koska tässä on hyvä muutama minuutin varmaan voi sanoa, niin tämä on ollut tosi mielenkiintoista kuunnella nämä kaikki esitykset. Olen itse myös TUVA-opettaja ja siellä on esimerkiksi meillä nyt ryhmissä siltä valmennuksesta tulleita opiskelijoita. Jos tekisi jotain, niin kuin mitä nyt on hankkeessa opittu, niin ottaisin jokaisen asiakkaan mahdollisimman nopeasti käymään ammatilliseen koulutukseen, nimenomaan käymään. Nämä kahvit, keskustelut, ammatillisten opettajien kanssa pienet keskustelut, oppimisen haasteet, erilaiset pelot ja niiden listaaminen, niin näitä on tehty silleen niin kuin pikkuhiljaa, pikkupaloina. Ja tälle pitää sallia sellainen pidempi aika päästä sisään, että se ei mene ihan niin kuin normisetissä mentäisin, että haetaan, tullaan sisään, opiskellaan ja lähdetään. Niin tämä on se, mitä Vesku on opettanut. Se on ollut se uutta. Ammatilliset opettajat on laittaneet myös paljon realismia kehiin hakijalle, kun hänellä on ollut mielessä joku tietty ammatti tai ala. Tuosta osaamistodistuksesta sanoisin sen verran, että se on kaikki todistukset, mitkä todentaa konkreettisesti sitä, mitä potentiaalinen opiskelija osaa, niin on meille avuksi. Koska sen jälkeen kaikki työkalut löytyy, että se voidaan tunnistaa ja tunnustaa. Et siinä mielessä niin kun, jatkakaa kaikki niillä linjoilla, mitkä teillä toimii. Kuuleminen, se, että ollaan kuultu täällä opiskelijaa myöskin niihin opintoihin liittyen erityisesti, niin on ollut varmasti heille tärkeää. Täältä lähdetään säihkyvin silmin. Se ei tarkoita, että sen jälkeen on helppoa. Mutta parhaat vierailut sanoisin, että on niitä, missä Opo sillasta Veskun valmentaja ja esimerkiksi minä ollaan yhdessä käyty pieni keskustelu, niin että mahdollisella opiskelijalla on ollut se oma aika miettiä sitä tulevaa uraa. Siellä on myös etsitty hukkuneita todistuksia, mietitty bussilippuja, mietitty vanhoja kokemuksia, mietitty miksi se opiskeleminen on ollut haaste yleensäkin ja niitä vanhoja rakkauksia eri aloihin. Mutta sitten, että jatkossa mehän tullaan aina käyttämään näitä tutkinnoisia, niin kuin Petteri sanoi, meillä on rekrykoulutuksia, ne polut koulutuksessa ei ole pitkiä sinne työhön. Et ehkä se semmoinen niin kuin rohkea valmistautuminen ennen kuin tehdään niitä ammatillisia opintoja on hirveän tärkeä. Et siellä on kaikki nämä selvillä, niin silloin se on helpompaa. Ja meillä on myös laajat opiskelijapalvelut. Sitä ei aina hahmoteta, että kun tullaan sisälle tämmöiseen niin kuin normilinjan ammatilliseen, niin meillä on siltikin paljon tukipalveluja. Olisiko siinä tärkeää? Oikeastaan sanoit jo Ulla vastauksen siihen kysymykseen, mitä itsekin olisin kysynyt, koska tiedän, että puhut vahvasti tämän puolesta, että mahdollisimman ajoissa kyllä tutustumaan, että se ei sido ketään vielä mihinkään, ei mahdollisimman matalalla kynnyksellä ja saa sitä kautta sitten pikkuhiljaa myös sitä vahvuutta, kun tässä on tullut jo monen kertaan esille, että on pelkoja sen suhteen, että miten, millaiseksi se ei pelkästään työmaailma, vaan myös koulumaailma ja opiskelumaailma, millaiseksi se on muuttunut ja onko minusta siihen ja mitä se vaatii. Mutta semmoinen oikeastaan yhteinen kysymys vielä tähän loppuun teille molemmille. Tuossa Johanna tuossa Lahden esimerkissä kertoi aika paljon tästä niin kuin ryhmävalmennusosuudesta ja tiedän, että Veskussakin sitä on kokeiltu, mutta mun ymmärtääkseni siitä ryhmävalmennuksesta ei ole välttämättä ollut kaikki niin positiivisia kokemuksia. Ja jos ajattelee oppilaitoksen näkökulmasta tämäkin, että tullaanko sinne tutustumaan yksin, kun teillä on niitä virtuaalisia tutustumisia,
kuulemiskierroksia vai tullaanko sinne ryhmässä, että mitä eroa ja miten toimii, mikä ei mahdollisesti toimi, niin voisitteko siitä ihan lyhyesti sanoa muutaman sanan vielä vaikka molemmat? Onko se Maria, aloita vaan. No mä voisin sanoa, että ryhmävalmennuksessa niin kuin ainut merkitys on sillä, että jos löytyy joku homogeeninen ryhmä, millä on niin kuin samantyyppiset tavoitteet. Esimerkiksi se, että jos meillä on asiakkaana yhtäkkiä paljon, jolla on digitaidoissa haasteita, niin me voidaan niin kuin olla voitu hankkeessa laittaa se ryhmä kasaan ja sit ohjata heitä yhtä aikaa. Mutta se yksilöllinen kohtaaminen on koko aika hankkeessa ollut se, niin kuin, mikä on niin kuin ollut kaikista vaikuttavinta ja huomattu, että mikä edistää kaikista parhaiten. Ja myös nopeiten asiakkaiden tilanteita, eli se ihmiselle annettu aika niin kyllä niin kuin, tulee takaisin ja korkojen kanssa. Et se on, ja varsinkin oppilaitosvierailuissa niin ollaan todettu, että ryhmänä niitä ei kannata toteuttaa, joo. Koska ihmiset ei uskalla omista tavoitteistaan puhua siinä ryhmässä. Juuri näin, koska siellä on hyvin yksilöllisiä haasteita, niin niistä keskustelu siinä, kun on oma se valmentaja ja sitten taas meillä opo, jotka jatkossakin tulee myöskin ottamaan vieraita tällä tavalla vastaan, niin on se tärkein kontakti, että sitten päästään niin kuin nopeasti eteenpäin. Se ei tarkoita sitä, että heti asia etenee, vaan se, että tämän ihmisen täytyy saada aika jäsentää päässä sitä tietoa. Sitä on paljon. Se, jos valmentaja on ollut paikalla, niin se keskustelu on helpompaa sitten sillassa ja meillä. Tämä on minusta hirveän tärkeää. Se tietokatkos on tosi todellinen ja näitä nivelvaihe-hankkeita on nähnyt monta. Niin olla samassa pöydässä molemmilta puolilta on tosi tärkeää. Sitten se on helpompi ja sielläkin pitää antaa aikaa. Sama mahdollinen opiskelija on vieraillut meillä hankkeen aikana 3 kertaa. Tässä myöskin tulee tämä rahakysymys vastaan, että jos ajatellaan, että monta kertaa ryhmävalmennusta perustellaan myös sillä, että se on niin kuin edullisempaa, jos on niin kuin aika samantyyppiset aiheet ja yksilövalmennus on niin sanotusti hitaampaa, ja kuitenkin molemmat sanoitte, että tarvitaan enemmän sitä aikaa, mutta että siinä on puolensa ja puolensa, eli että jos ajatellaan sitä kokonaisaikaa, että saavutetaanko millaisilla menetelmillä sitten se paras mahdollinen lopputulos. Ja tämä on varmaan semmoinen asia, että missä niin kuin kannattaa ihan oikeasti miettiä, että milloin se yksilövalmennus toimii, milloin ryhmävalmennus, miten saadaan niin kuin parhaat puolet kummastakin ja miten voidaan mahdollisesti myöskin sitten niin kuin luovia niiden molempien työtapojen välissä, jos se vaan on mahdollista. Kyllä. Ja sitten sieltä työkokeilustakin, kun sieltä tulee se todistus, nekin mahdollisimman konkreettisesti, niin meillä monet ammatilliset opettajat on tämän hankkeen aikana sanonut, että sille ei ole niinkään väliä, että minkälainen se todistus on, kun se on konkretisoitu se osaaminen, mitä siellä on hankittu, niin sitten me löydetään se sieltä tutkinnon osista. Ne on kaikki siellä, ne on kirjoitettu kaikki. Että ei huolta siitä, sanoisin näin. Hanke antaa aikaa tämän tekemiseen. Normityössä sitä ei ole. Tämän takia mun mielestäni näitä hankkeita täytyy olla. Ja sitten heti lähtee tekemään sitä yksilötyötä sitkeästi. Ja vielä kun saisi sitten sen hankkeen resurssin siirrettyä sinne normityöhön, että ei niin. Olisi sit aina niin, että siellä niin. Sitten se aikapulla niin. Tulee vastaan. Joo. Maria ja Ulla, kiitos. Kiitoksia kovasti teille molemmille. Säilytään tässä nivelvaiheen teemassa, mutta mennään sitten painopisteeseen vammaisen nuoren näkökulma ja siirrytään tuonne Vammaisin puolelle ja Pia Vaajakallio. Tuli sieltä juuri Pia esiin, terve ja ole Moi. Hyvä, voit jatkaa suoraan tästä. Kiitoksia. Otan tuosta tuon jaon kanssa. Näkyykö nyt hyvin? Pelkästään tuo yksi dia, ei ole kahta. Kyllä vaan, joo. No niin, kiva juttu. Hei, kiitoksia kutsusta tulla puhumaan ja kiitoksia kaikille puhujille. Tähän mennessä on ollut kyllä valtavan mielenkiintoisia esityksiä ja valtavan tärkeähän tämä nivelvaihe on. Ja tosiaan mun puheenvuorona on tämä siirtymisen prosessi vammaisen nuoren näkökulmasta. Olen tosiaan Pia Vaajakallio ja olen täällä Vammaisilla työelämäasiantuntijana, koordinaattorina ja kouluttajana toimin. Ja aika laajahan tämä on tietysti teemana, niin lähden käsittelemään tätä nyt tämmöisestä nuoren näkökulmasta ja sitten työelämästä.
Eli nuori ja nuoruushan on tämmöinen elämänvaihe, jossa sitten se oma identiteetti kehittyy ja nuoret kokeilee erilaisia rooleja ja identiteettejä ja miettii, että mikä itselle sitten parhaiten soveltuisi. Nyt jos on kyseessä vammainen tai pitkäaikaissairas tai neuromonimuotoinen nuori, niin asia pitää myös lisätä siihen oman identiteettiin ja siihen, että millä tavalla sitä sitten käsittelee omana itsenään ja osana omaa itseään. Ja koulutus ja kaikki kokemukset, mitä nuori on kerännyt siinä oman elämän vaiheilla, niin positiiviset kuin negatiiviset, vaikuttaa tietysti tähän oman identiteetin muodostumiseen ja siihen käsitykseen, että millainen nuori kokee itse olevansa ja onko myös hänelle kasvanut tällaista työntekijän kansalaisen identiteettiä. Ja nämä asiat vaikuttavat tietysti koko ajan toinen toisiinsa ja ikään kuin pyörii kehänä ja tietyt asiat voi olla tiettynä hetkinä enemmän päällimmäisenä kuin sitten toiset. No, voidaan ajatella, että on siis olemassa se nuori henkilö, joka on aika epävalmis paketti, niin kuin tietysti kaikki ollaan, mutta vielä enemmän semmoisessa kasvuvaiheessa oleva henkilö siirtyy nyt työelämään. Ja me kaikki tiedetään, että työelämä on jatkuvassa murroksessa ja muutoksessa, ja siellä tapahtuu koko ajan paljon muutoksia, niin ettei voida täysin sanoa, että millaista työelämää se esimerkiksi on 5 vuoden päästä. Ja näin niin kuin nuorenkin on tietysti vaikea tietää. Useasti on joitakin kokemuksia, on vaikka sieltä TET-jaksoilta tai kesätöistä sitten kokemuksia. Mutta vammaisten nuorten kohdalla näitä kokemuksia ei välttämättä ole vielä niin paljon. Esimerkiksi peruskouluissa ei välttämättä ole riittävästi resursseja, jotta he pääsisivät sinne oppilaitoksen ulkopuolelle TET-jaksoille. Onneksi tämä on nyt muuttumassa ja oppilaitokset on panostanut tähän kyllä paljon, että se on tosi hyvä. Mutta resurssejen takia ei välttämättä ole sitten niin paljon tukea siihen paikan etsimiseen ja ehkä myös siellä työpaikalla sen niin kuin oppimisen tukemisen sen TET-jakson aikana. Me tiedetään, että useat kesätyöt on aika suorittavia fyysisiä tehtäviä. Meillä on jäätelökioskia ja mansikan poimintaa ja siivaustöitä. Eli voi olla, että vammaisten nuorten kohdalla tämmöiset niin kuin pidemmät kesätyöjaksot voi tulla vasta silloin, kun on siirtynyt jo sinne vaikka korkeakouluopiskelijaksi. Ja edelleen valitettavasti työnantajilla ei ole riittävästi tietoa ja uskallusta sitten nuorten palkkaamiseen. On aika paljon pelkoja siitä, että jos otetaan vammainen nuori kesätöihin ja jos sitten jotain sattuu, niin mikä on se meidän vastuu sitten siinä kohdassa. Ja työnantajat kaipaa tukea myös näissä kohdissa. Ja tämä on tietysti jännä, että työelämässä sattuu ja tapahtuu joka tapauksessa, ja se ei sitten ei-vammaisten nuorten kohdalla ole niin suuri haaste. No, meillä on myös valitettavasti edelleen yhteiskunnassa syrjiviä rakenteita ja ennakkoluuloja, jotka vaikeuttavat myös tätä nuorten työllistymistä ja työelämäpolkua. Ja nuorten osallisuus on usein myös kiinni tämmöisistä ulkoisista palvelurakenteista, eli vähän siitä, että mitä niin kuin ulkopuolelta ikään kuin tarjotaan, että se välttämättä nuorten aito halu ja se, että mistä he haluavat puhua, ei tule niinkään esille. Ja tämä totta kai vaikuttaa myös siihen, miten yhteiskunta ehkä näkee heidät ja miten heitä ohjataan myös sinne työelämään. Meillä on edelleen paljon haasteita esteettömyydessä ja saavutettavuudessa, ja nämä on tietysti asioita, mitkä pitäisi huomioida ja tuoda esille, ja että se niin kuin työelämä ja yhteiskunta ylipäätänsä on yhdenvertainen, mutta näin ei valitettavasti vielä ole. Meillä on edelleen puutetta henkilökohtaisessa avussa. Tiedetään, että henkilökohtaisia avustajia on vaikea saada, mutta myös resursseja tähän voi olla vaikea saada sitten sieltä sosiaalitoimen puolelta. Meillä ei ole semmoisia hirveän mielenkiintoisia tai kiinnostavia inklusiivisia toimintamuotoja, varsinkin niin kuin vapaa-ajalla. Eli vammaiset nuoret haluaa olla siellä, missä muutkin, ja sen takia niin kuin tämä yhteisten toimintamuotojen puute on aika oleellinen. Eli vammattomat nuoret ei näe vammaisia nuoria, ei tapahdu sitä luonnollista kohtaamista eikä päästä oppimaan sitten toisilta. Ja ne palvelut on yhteiskunnan palvelut on edelleen suunnattu vammattomille ihmisille.
Meillä on puutetta tiedosta esimerkiksi TE-palveluissa, myös esteellisiä, myös nuorille suunnattuja palveluita, vaikka pitäisi olla kaikille nuorille sitten tavoitettavissa. Ja sitten meillä on esimerkkien puutetta, eli missä on menestyneet vammaiset nuoret työntekijät, ja nythän pikkuhiljaa alkaa löytymään taas esimerkkejä, mutta myös esimerkiksi politiikassa, niin ei ole kauheasti esimerkkejä. Me tarvittaisiin paljon roolimalleja nuorille, jotta tulee se kokemus, että hei, että tuolla on tuon niin kuin munkin näköinen ihminen ja mä pärjään näissä hommissa samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Halusin nostaa tähän vähän tämän vammaisen työllisyyskyselyn. Me teetettiin viime syksynä työllisyyskysely 15-35-vuotiaille vammaisille pitkäaikaissairaille ja neuromonimuotoisille nuorille. Ja mun mielestä tässä niin kuin tämä työelämän polku ja siirtyminen tulee esille. Tämähän on aika haastava, että jos niin kuin nuori ei ole siellä oppilaitoksessa tai työpajalla, niin mistä hän sitten saa tukea ja palvelua sitten siihen työn etsimiseen ja työhön siirtymiseen. Me saatiin 120 vastausta ja sukupuoleksi niin 56% ilmoitti naisen, 26% mies, 14% muu, 5% ei halunnut kertoa omaa sukupuoltaan. Ja täytyy huomioida tässä, että 62% vastaajista oli yli 25-vuotiaita. Ja en nyt laittanut noita diagnooseja tuohon, mutta voin sanoa, että vastaajista puolet ilmoitti, että heillä on mielenterveysongelma, mutta tämä ei ollut pelkästään vaan että se oli osa sitten jotakin muuta diagnoosia. Hieman alle 40% ilmoitti kuuluvansa neuromonimuotoisiin ja kolmannes heistä autismin kirjalle. Liikuntavamma oli 31% vastaajista, jokin pitkäaikaissairaus 26% ja aistivamma 12%. Niin tämän tyyppisiä vastauksia sitten saatiin, että ne tietysti vaikuttaa näihin vastausten sisältöihin, mutta halusin ottaa nämä sen takia esiin, että tavallaan kuullaan sieltä nuorten omia ajatuksia. Ja mitkä sitten tekijät innosti työnhakuun vastaajien mielestä, niin tärkeimpänä oli se, että se työpaikkailmoitus oli sellainen, että se osui ja upposi. Eli työtehtävät oli ilmoitettu sillä tavalla, että nuori niin kuin sai heti selville sen, että onko nämä työtehtävät mua varten, riittääkö mun osaaminen ja koulutus sitten tähän. Ja monimuotoisuuslauseke, positiivisen erityiskohtelun ilmoittaminen koettiin myös tärkeänä. Eli se oli tuolla 32% oli se, eli sillä on merkitystä, kun me mietitään sitä, että vaikka yritykset miettii, että kannattaako tämmöistä monimuotoisuuslauseketta käyttää, että joka tapauksessa ollaan tietysti yhdenvertainen työnantaja, niin kyllä sillä on positiivista merkitystä sitten. Ja sitten myös, että työtä oli mahdollista tehdä etänä, oli merkittävä tieto, ja että esteettömyys, saavutettavuus oli huomioitu, niin se nostettiin myöskin esille. Ja myös, että työnantaja on tottunut sitten palkkaamaan nuoria. Ja tämä muu syy oli sitten, että koettiin, että siihen työhön on realistiset mahdollisuudet päästä. No sitten, mitkä sitten oli estäviä tekijöitä, että koettiin, että en pysty hakemaan tällä hetkellä töitä, niin 45% vastaajista ei ollut hakenut töitä viimeisen vuoden aikana. Toki tässä on nyt näitä opiskelijoita sitten mukana, että voi olla, että he olivat opiskelemassa, mutta suurin este oli oman terveydentila, eli koettiin, että se oma terveydentila ei ole sellainen, että niitä töitä pystyy hakemaan. Se, mikä oli huolestuttavaa mielestäni, oli, että ei koe, että on niin kuin mahdollista päästä sinne töihin, että nuori koki, että häntä ei ikään kuin, niin kuin haluta sinne työelämään. Ja sitten oli myös, että se oma elämäntilanne tällä hetkellä ei mahdollista sitä työn hakemista.
Ja onneksi vain 5% oli sitä mieltä, että ei ole riittävä osaamista esimerkiksi CV:n ja hakemuksen tekemiseen, mutta totta kai tähänkin pitää löytää niitä ratkaisuja. No sitten kysyttiin, että mistä on saanut tukea ja apua siihen työnhaussa, eli kuka on auttanut työnhaussa. Ja tämmöinen muu ammattilainen nousi täällä esille vahvasti, ja siellä oli esimerkiksi vammaisjärjestöjen työelämäasiantuntijat ja oppilaitosten opot, kuntoutuksen ohjaajat nousi tällaisiksi muiksi ammattilaisiksi. TE-palveluista oli saanut tukea 41% ja opinto-ohjaajalta 27%. Ja sitten nämä ohjaajat tarkoitti nyt niin kuin nuoriso-ohjaajia ja esimerkiksi ohjaamon työntekijöitä ja omalta vanhemmalta 23%. Eli vaikka useasti ehkä on se, että äiti auttoi työnhaussa, niin tämän kyselyn mukaan sitten kuitenkin joku muu ammattilainen oli ollut tässä kohtaa se suurempi tuki. Sitten kyseltiin, että kertooko vammasta on tässä työnhaun alussa tai aikana, niin 62% vastasi, että ei halua kertoa sen prosessin aikana tai ainakaan alussa siitä omasta vammasta tai pitkäaikaissairaudesta. Eli ei haluttu, että se vaikuttaa siihen työnhakuun, niin mahdollisiin syrjiviin rakenteisiin tai tämmöisiin piiloennakkoluuloihin, mitä sitten rekrytoinnissa voi olla. Ja jotkut vastaajat kertoo, että he on vasta sitten haastattelussa esimerkiksi kertoneet siinä tapauksessa, että siitä omasta vammasta tai pitkäaikaissairaudesta on ollut selvästi hyötyä siinä työnhaussa, että se on ilmoitettu esimerkiksi, että siitä on etu, että on etua omakohtaisista kokemuksista. Tähän nostin myös yhden nuoren kommentin, eli voin lukea sen tästä vielä, että olen halunnut välttää työnantajan tietoisen ja tiedostamattoman syrjinnän työnhakutilanteessa. Olen kertonut vammaisuudesta ainoastaan silloin, jos työ itsessään on liittynyt vammaisuuteen tai vähemmistöjen asemaan, ja minulla on ollut vahva syy epäillä, joko kerrottu positiivisesta erityiskohtelusta tai sanottu, että tietämys vammaisuudesta on hyödyksi, että vähemmistöasemani olisi minulle työpaikan saannin kannalta eduksi eikä haitaksi. Tämä on siinäkin mielessä merkittävä tieto, että useilta yrityksiltä ja työnantajilta tulee tietoa siitä, että he eivät löydä vammaisia työnhakijoita. Eli myös niin kuin haluttaisiin monimuotoisempaa työyhteisöä, mutta he eivät löydä niitä hakijoita. Ja tämä on varmasti tietysti yksi syy siihen, että jos nuoret eivät myöskään halua ilmoittaa siitä niin kuin omasta vammastaan tai pitkäaikaissairaudesta, niin silloinhan se ei siinä työnhaun alkuvaiheessa tulekaan esille. Eli myös sen takia nämä monimuotoisuuslausekkeet ja positiivisen erityiskohtelun käyttäminen on tosi merkittävää. No, millaisia kokemuksia yleensä vammaisilla nuorilla sitten oli työnhausta tämän meidän kyselyn perusteella? Niin tähän on ehkä vastannut henkilöitä, joilla on ollut vähän negatiivisempi käsitys, mutta kyllähän tämä aika karua kieltä sitten on. Eli työnhaun kohtelin haastavana, turhauttavana ja toivottomana enimmäkseen. Ja palkitsevana onneksi koki 20%, eli silloin kun työnhaku onnistuu, niin se on hyvinkin palkitseva sitten, mutta sitten myös 20% koki niin kuin hyvin ahdistavana ja toivottomana tämmöisenä niin kuin pelinä, jonka sääntöjä ei osaa ja johon on tosi vaikea päästä ikään kuin sisälle. Eli tämä on myös valtavan tärkeä mun mielestä viesti siinä, että miten me voidaan tehdä tästä ikään kuin työnhaun pelistä mahdollisimman selkeää ja helposti lähestyttävää. Tässä on myös näitä nuorten kommentteja tästä työnhausta. Eli miltä se työnhakeminen tuntui nuorten omien sanojen mukaan, niin kilpailuna. Tuntuu, että vammaisena ei riitä, että on yhtä hyvä kuin kaikki muut, vaan pitää olla jotain ominaisuuksia muiden ohi, koska saatetaan ajatella, että vammaisten ihmisten valitseminen on jotenkin vaikeampaa tai vammainen ihminen aiheuttaa enemmän huomioon otettavia asioita työpaikalla.
pitkät työttömyysjaksot sekä syrjintäkokemukset rekrytoinnissa ja joskus myös rekrytoinnin jälkeen palkkatyössä tekevät työnhausta välillä toivotonta. Tuntuu turhauttavalta kouluttautua ja jäädä siitä huolimatta vuosiksi työttömäksi. Ja siinä aikana ikään kuin menettää se saatu ammattitaito, kun sitä ei pääse käyttämään työelämään. Palkitsevaa se on silloin, kun tulee valituksi työhön ja ymmärtää, että opiskeluilla, luonteella ja vapaaehtoistoiminnalla ja muulla sellaisella on oikeasti ollut jokin merkitys. Eli onneksi oli myös näitä positiivisia kokemuksia sitten myös. Tässä on tullut jo aika hyvin esille siitä ohjauksesta, että mikä valtavan suuri tarve on ohjauksella ja sillä, että on aidosti aikaa nuorelle. Ja jos meillä on näitä nivelvaiheita, joissa on mahdollista saattaa vaihtaa, niin ne on myös tosi merkittäviä kohtia. Ja mitä enemmän pystytään käyttämään aikaa ja käyttää semmoista aikaiseen henkilökohtaiseen kohtaamiseen, niin sillä on iso merkitys. Ja tämä ohjaajan tuki voi olla myös ensimmäinen kosketus vammaiselle nuorelle siihen oma itseen työntekijänä ja niihin mahdollisuuksiin, joita työelämä tarjoaa. Että esimerkiksi siellä peruskoulussa ei välttämättä ole luopolla aikaa ehkä keskittyä niin paljon tai paneutua siihen niin mahdollisuuksiin, erilaisiin mahdollisuuksiin, mitä nuorella voisi olla. Nuorilta itseään nousee vahvasti se asenne-esteettömyys, että ei välttämättä tarvitse olla sillä tavalla mitään erityisosaamista tai suuria resursseja, mutta pitää olla just sitä aikaa ja halua kuunnella ja miettiä yhdessä niitä mahdollisuuksia. Ja ohjauksella on tosi iso merkitys ja suuntaa sitä tulevaisuutta, vaikuttaa siihen, että miten nuori kokee ne ympäristöasenteet myös ja miten se minäkuva kehittyy. Ja sitä kautta koko se nuoren hyvinvointi ja turvallisuuden tunne, mihin suuntaan se kasvaa. Tuleeko sellainen tunne, että minä voin lähteä sinne työelämään ja pärjään myöskin siellä työelämässä. No, se mitä haluaisin, että saatte tästä mukaan ja varmasti nämä asiat onkin myös hyvin tuttuja, on se, että kaikki nuoret kaipaa mielekästä työtä, ne jotka haluavat sinne työelämään päästä ja joilla on niin kuin terveyden puolesta se mahdollisuus myöskin. Ja kaikkia nuoria tai lähestulkoon kaikki nuoria huolestuttaa ne työelämävaatimukset. Tämä on tullut nyt monessa eri tutkimuksessa esille. Eli työelämä koetaan jotenkin aika pelottavana paikkana ja hyvin vaativana. Eli myös tämä, että miten työelämästä puhutaan, niin sillä on iso merkitys. Meillä on näitä syrjiviä käytäntöjä ja nuoret tunnistaa nämä käytännöt aika hyvin ja pystyy sanottamaan niitä, mutta siitä huolimatta ne näyttäytyy nuorille kuitenkin heidän omina vajavaisuuksina. Eli ei niinkään, että rakenteet on epäreiluja, vaan minä en ole tarpeeksi hyvä. Ja nämä on kaikista sellaisia asioita, mihin aikuisina me voidaan puuttua ja mitä me voidaan tehdä paremmin näkyviksi. Ja nuoret ei halua kertoa tästä vammastaan työnhaun alussa, ja tämä olisi hyvä ottaa huomioon sitten myös siellä yrityspuolella ja siinä ohjaamistyössä. Ja tästäkin olisi hyvä käydä semmoista avointa keskustelua. Eli tämä on ihan mahdollista, että jos siitä kertoo siitä työnhaun aika tai alussa, niin se voi vaikuttaa siihen rekrytointiin, koska meillä on paljon niitä piilokäsityksiä ja ennakkoluuloja. Ja koulutusalalla ja asteella on tosi tärkeä rooli työllistymisessä, eli korkeakoulutetut nuoret työllistyy helpommin, mutta myös se oma koulutusala, eli jos työmarkkinat vetää hyvin, niin silloin nuoret myös työllistyy paljon paremmin. Eli sillä on iso merkitys myös siltä kannalta ja myös ehkä siltä kannalta, että jos sitten kouluttautuu alalle, jossa ei ole niin hyvä työllisyystilanne, niin se on vielä haastavampaa sitten se työllistyminen ja niiden paikkojen sitten saaminen. Ja me tarvitaan edelleen niitä esikuvia ja nuorten rohkaiseminen siihen työn ja koulutuksen hakemiseen ja siellä pärjäämiseen, että se niin kun, nuori kokee, että se pystyy suorittamaan myös ne loppuun, niin on tosi tärkeää.
meidän pitäisi miettiä niitä keinoja, miten työelämää voidaan myös muuttaa, että jos se 8 tuntia päivässä on liikaa ja se tuntuu jo aluksi pelottavalta, että voidaan lähteä niin kuin pienemmällä tuntimäärillä liikenteeseen, työ voisi joustaa niiden sen terveydentilanteen mukaan, mutta toki myös sitten kaikki tukimuodot, eli meillä on niin kuin tiedetään, niin tässä kyselytutkimuksessakin tuli esille se, että ei kannata tehdä töitä, koska se esimerkiksi vaikuttaa suoraan asumistukeen. Ja se myöskin aiheuttaa sitten ongelmia ja pelkoja siitä omasta toimeentulosta. Silloin se ei tietenkään ole rohkaiseva se työn tekeminen, joka sitten ehkä muutenkin kovasti jännittää. Näin. Tässä oli nyt tämä mun esitys, eli käykää katsomassa hei vielä toi tervetuloa töihin. Iso kysymysmerkki, kyselytutkimuksen raportti ja laitan sen vielä tuonne chattikenttään. Kiitos Pia. Kiitoksia. Jäin kiinni tuohon sun viimeisen dian yhteen asiaan, että siitä huolimatta, kun mehän me ammattilaiset ollaan niin kuin totuttu tosi paljon ajattelemaan sitä, että kun nämä meidän rakenteet ei mahdollista sitä ja tätä ja tota, ja jos nuoret itse on kuitenkin sitä mieltä, että vaikka he ymmärtää ne syrjivät käytöt nyt, niin se heidän mielessään kääntyy semmoiseen ajatukseen, että minä en ole tarpeeksi hyvä. Ja sitten toisaalta tästä kyselytutkimuksesta, että kun siellä oli niitä kokemuksia, että mitä tämä työelämä näyttää niin kuin vammaisen nuoren näkökulmasta, ja siellä oli mainittu nämä etätyön mahdollisuudet, monimuotoisuuden huomioiminen ja esteettömyys, eli tämä tämmöinen niin kuin on se sitten opintoihin tai työhön liittyvät erilaiset joustot. Ja niin se on ollut semmoinen näiden joustojen rakentaminen, joustojen kehittäminen, mihin asti niitä voidaan viedä. Nämä on ollut meidän sinä aikana, kun me ollaan näitä webinaareja Kiipulan kanssa yhdessä järjestetty, niin nämä on ollut ihan niin kuin niitä ydinkysymyksiä. Niin olisiko sulla joku ajatus vielä nimenomaan näihin joustoihin liittyen, on se sitten opintoihin tai työelämään, niin mikä kokemus sulla on siitä, että mitä vielä joustoja lisää esimerkiksi erityisesti kaivattaisiin, varsinkin nyt tietysti vammaisten nuorten näkökulmasta? Niin, tämä on hyvä ja tärkeä kysymys. Että totta kai se niin kuin työmuokkaushan siellä työpaikalla, että meillä voisi olla erilaisia tehtäviä, johon sitten erilaiset nuoret voisi mennä, niin on yksi semmoinen, että ei tarvitse osata kaikkia niitä työtehtäviä, varsinkaan kun aloittaa työtä, vaan että meillä olisi aina joku aloitustehtävä, mistä voisi lähteä liikenteeseen, ja että sitä voisi sitten muokata ja siihen lisätä tehtäviä sitä mukaan, kun se oma oppiminen kehittyy. Ja jotenkin tuntuu, että meidän on pakko mennä siihen suuntaan, koska meillä alkaa olla työvoimapulla sen verran kova, että nämä asiat on otettava huomioon, mutta jotenkin myös se taloudellinen puoli, että ei ole tarpeeksi resursseja ja meillä ei ole tarpeeksi mahdollista perehdyttää, niin jotenkin tässä käydään mun mielestä tämmöistä keskustelua, että mihin sitten loppujen lopuksi on varaa ja mihin ei. Sitten esimerkiksi myös niin kuin korkeakouluissa, ammattikorkeakouluissa on mahdollista joustaa, mutta on myös huomannut ja kuullut sellaisia tarinoita, että esimerkiksi vaikka, että jos terveydentila on huono vähän pidemmän aikaa, niin silloin se joustaminen on jo tosi vaikeaa, että tavallaan niitä opintoja ei voi pitkittää tai niitä ei voi tehdä niin kuin huomattavasti hitaammassa tahdissa. Eli kaikki niin kuin tämän tyyppiset asiat pitäisi miettiä, että ne voisivat olla yksilöllisempiä ja että siihen tulisi enemmän sitä joustoa. Että varmaan erityisammattikouluissa tämä joustamisen mahdollisuus on kaikkein suurinta ja siellä se niin kuin tuki on tosi hyvää ja samoin niin kuin työpajoilla, että pystytään sitä henkilökohtaisesti enemmän tekemään ja tekemään sitten ehkä myös rauhassa niitä suorituksia ja opinnollistaa tai näyttää sitä osaamista sitten rauhallisemmassa tahdissa. Mutta tämä on mun mielestä semmoinen valtavan tärkeä ja iso kysymys, mikä meidän pitäisi ratkaista nyt tietysti mahdollisimman nopeasti. Kiitos Pia. Petterille annan tässä vaiheessa vähän tämmöisen niin kuin tiivistyspuheenvuoron, mitä sulle on jäänyt nyt tästä
aamupäivästä erityisesti oman työn näkökulmasta käteen. Ja tässä vaiheessa niin varmaan voisi Iida sieltä myös laittaa tämän toisen meidän mentin näkyviin, eli miten tämä aamupäivän odotukset teiltä toteutuivat, ja samalla sinne hetken päästä varmaankin myöskin chattikenttään kerään ilmestyy palautekysely, mutta Petteri, ole hyvä. Joo, kiitos. Hienoja esityksiä. Yksi. Kaikissa näissä tuli työ ja tekeminen, oikean työn tekeminen esille vahvasti niin työpajassa kuin valmennuksissa ja sitten nuorten työllistymisessä, ja se on minusta hyvä linja sillä tavalla, että ensinnäkin se näyttää itselle, mitä osaa tuon niitä onnistumisen kokemuksia, mutta sitten myös sille työnantajalle tai jos töihin haluaa mennä, niin erilaisten osaamistodistusten ja muiden kautta ja myös sinne koulutukseen. Tässä viimeisessä esityksessä tuli myös esille se harrastamisen asiat ja nämä osallisuudet ja kuulumiset, ja se on minusta tärkeä pointti, koska siellä sitä rakennetaan sitä itsetuntoa ja semmoista, mitä työpajan ykkösjuttu monesti mainittuna on tämä sosiaalinen vahvistaminen, nimenomaan sosiaalinen ja vahvistaminen, että näkee itsensä osana tätä yhteiskuntaa ja muuta, että ei unohdeta sitä harrastamista. Sitten yksi, mikä niin kuin tuli noissa ehkä kaikissa, niin on tämäkin, että sinne nivelvaiheeseenhan tullaan, niin kuin siellä on erilaisia ihmisiä, siellä on työttömiä, pitkäaikaistyöttömiä, sitten siellä on työvoiman ulkopuolelta tulijoita, sitten on oppilaitoksesta tulijoita, voidaan ajatella sitä, ja sitten on myöskin työstä tulevia, että huonosti työmarkkinoille kiinnittyneet, niin vähän erilaisia tilanteita, mutta kaksi asiaa, mitkä meillä on lisääntynyt paljon, mitä näkee, niin on yksinäisyys, että jollain tapaa niin kuin lähtee semmoiseen kierteeseen, missä ei oikein usko, että pärjää. Ja se on meidän kaikkien tehtävä katkaista se. Toinen on ahdistus. Ja se näkyy meillä semmoisena, että nuoret kun tulee koulutukseenkin, niin niillä on iso kynnys niin kuin lähteä työpaikalle vaikkapa. Että on niin kuin pelkoja siitä, että mitä tämä nyt on ja pärjääkö meidän. Tämmöinen yleinen niin kuin juttu. Ja se on ehkä sitä, että onko yhteiskunta sitten liian kova tai onko ne kuvitellut ja tosiasialliset vaatimukset sitten liian kovia. Sitten oikeastaan kun mä ykköskohdassa puheenvuorossa astoin niin työpajakenttää yhteistyöhön syvemmälti, mä olin vaikuttunut teidän prosesseista, jotka näytti tosi hyviltä, niin sen asiakkaan polut ja prosessit, ne oli hyviä. Toinen on sitten, tuli tässä lopussa Vamlasin esityksessä yleistän tämän muihinkin järjestöihin, että myös järjestöjen tukea tarvitaan, että kun mä ajattelen vaikka ammatillista koulutusta tai sitten työelämäpalvelujakin monenlaisia, niin ne on aina niin kuin lyhytkestoisia ja sitten tulee aina se katkosvaihe ja mitäs sitten. Ja tässä mä näin, niin kuin, että vammaisjärjestöjen ja muidenkin järjestöjen, jotka tekee niin kuin työtä niin kuin yhteiskunnassa heikoilla olevien edestä, niin se on suuri merkitys siinä, että sieltä saa tukea. Ja sitten, ja että sitä tukea saisi, niin on taas suuri merkitys siinä, että erilaisten järjestöjen ammattilaiset on sitten yhteydessä työpajoihin, on yhteydessä ammatillisen koulutuksen edustajiin ja tälleen. Että se on musta niin kuin tämä kolmio draama, mikä tässä nyt oli, eli kolme tärkeää tekijää, niin musta se yhteistoiminta on sitten vähän eri tavalla painottuen eri asiakkaiden ja opiskelijoiden kanssa hyvin tärkeä pointti. Sitten on paljon yksittäisiä kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi se, että oletteko te tutkinut sitä, miten se verkkovalmennus oikeasti toimii ja mihin suuntaan sitä pitäisi kehittää. Ja onko tilastoitu sitä, että mitkä on niin yleisimmät yhteistyömuodot ammatillisten oppilaitosten ja työpajojen kanssa ja bla bla bla. Mutta niihin ei ole aika riitä. Mennään niihin sitten joku toinen kerta. Mennään niihin toinen kerta ja sitähän me toisaalta kyllä tehdään täällä taustalla koko ajan. Me ollaan siinä vaiheessa tätä webinaaria, että meidän on aika suurin piirtein käytetty ja on aika kiittää kaikkia puhujia erityisesti ja kaikkia osallistujia ja palautteen mentin perusteella onnistuttiin tämän asian teille välittämisessä. Meillä on yksi webinaari tähän sarjaan liittyen vielä tulossa, se on 9. päivä toukokuuta, tervetuloa sinne silloin myös mukaan ja oikeastaan tässä vaiheessa niin kaunista kevään jatkoa teille kaikille ja Petterille vielä viimeinen sana. Yksi juttu vielä, kun tuli mieleen, että meillähän on jo Kiipulassakin on yhdellä hetkellä 800 ylikin tavallaan tai toisella vammaista opiskelijaa, että en mä tiedä, onko meillä nyt hienoja esikuvia antaa, mutta mä nyt laitan tuohon
tuohon chattiin, niin ammatillisten erityisoppilaitosten yhteisen verkoston YouTube-kanava, mihin me on kerätty tämmöisiä niin erityisen hyviä työllistymiskeissejä, että niin kuin ihan meidän tavalliset opiskelijat pääsee erityisen hyvin töihin. Kaikki erityiset kyvyt erityisen hyvin töihin. Kiitoksia niin kuin, tästä aamupäivästä. Kiitoksia. Just kaikille. Näin. Kiitoksia omasta puolestani ja ollaan sitten taas seuraavalla kerralla kuulolla. Hei hei. Kiitos, hei. Kiitos, moi moi.